Kuinka paljon ajotuntuma muuttuu, kun sähköpyörään asennetaan automaattinen vaihteisto? Tässä videossa se selviää, ja mä kerron mun ensifiiliksiä ja unboxauskokemuksen tästä Engven hihnavetoisesta keskiömoottorisesta sähköpyörästä. Tänään oli vielä, kun mä lähdin liikkeelle, niin täällä oli ihan aurinkoista, mutta nyt näköjään paksu pilvikerros tulee meidän päälle, mutta se ei estä mua hehkuttamasta nyt tätä pyörää. Tää on Engven P275 Pro sähköpyörä. Ja tää ei ole ihan mikä tahansa sähköpyörä, nimittäin hihnavetoinen sähköpyörä. Ja tää ei ole edes mikä tahansa hihnavetoinen, vaan tuolla on Bafangin moottori. Eli Bafangin M200 moottori. Täällä on myös Bafangin ihan uusinta uutta automaattinen vaihdelaatikko. Täällä on nyt 3 vaihdetta, jotka vaihtaa sitä suhdetta automaattisesti. Jos sä niinku mietit, että miksi ihmeessä joku haluaisi automaattista vaihteistoa sähköpyöränsä, eikö se ole niinku vähän turhake, että eikö paljon helpommin voisi vaan itse vaihdella niitä vaihteita ja se olisi niinku halvempikin ratkaisu? Kyllä, olet osittain oikeassa, mutta yksi tosi tärkeä asia unohtuu, nimittäin toi automaattinen vaihteisto tekee tästä sähköpyörällä ajamisesta vielä entistä huolettomampaa. Syynä siis on se, että kun sä poljet, sun ei tarvitse keskittyä ollenkaan mihinkään, että onks mun nyt oikea vaihtaja. Se, että mä voin nyt vaan tästä lähteä polkee ja mun ei tarvitse niinku ollenkaan miettiä. Mä voin vaan keskittyä siihen eteenpäin menoon. Mä voin katsoa eteenpäin, miettiä aivan muita asioita. Ja tavallaan tää pyörä hoitaa kaiken sen mun puolesta. Niin mun ei edes tarvitse niinku oikeesti. Se voi kuulostaa vähän hassulta, varsinkin jos sä oot harrastanut fillareita pidempään, niin se voi kuulostaa hyvinkin erikoiselta, miksi oikeesti, ei tossa ole niinku mitään järkeä. Vaan jos sä pääset kokeilemaan tätä, niin sä pystyt ymmärtämään. Sun ei enää siinä perusajossa tarvii ollenkaan miettiä muuta kuin, että sä nyt poljet siinä sen verran, mitä sä itse haluut, ja laitat sen avustuksen, mikä susta tuntuu hyvältä, ja boost-modilla, niin sä kyllä pääset aika lailla melkein minne vaan. Bafangin M200 moottori antaa tehoja seuraavasti. Eco-moodilla 145 wattia, Tour 210 wattia, Sport 300 wattia, Sport Plus 410 wattia ja Boost 570 wattia. Nyt kun mä lähden pyöräilemään, niin siinä on toi ensimmäinen vaihde tuolla automaattisessa vaihteessa päällä ja se vaihtaa sen 16 kilometrissä tunnissa. Nyt on kakkosvaihe. Ja 20 vaihtaa kolmosvaihteelle. Jyrkkä ylämäki tässä edessä, niin vaihtaako tää vaihdetta alaspäin? Et jos mä vauhti hidastuu, niin tässä on se, että jos on tosi jyrkkä ylämäki, niin silloin pitää katkaista toi veto, eli polkasta vähän taaksepäin ja sit se vaihtaa sen pienemmällä. Toi hihnaveto ja automaattinen vaihteisto tuolla takana, niin siinä nyt on vähän semmoinen tunne, että se tuntuu vähän tahmaselta. Eli kun sä polkaiset taaksepäin, niin se tuntuu, että se on vähän niin kuin jumissa periaatteessa. Mutta kyllä se lähtee semmoisella pienellä korjausliikkeellä sitten ehdottomasti irti siitä. Mutta se on just vähän semmoinen tottumuskysymys. Se, että tässä on 3 vaihdetta, on hyvä. On se paljon parempi kuin 2, ehdottomasti. 2 vaihteen automaattivaihteesta olisi aika hyödytön ehkä jopa. Tää 3 on ihan hyvä, mutta tää antaa mulle ehdottomasti toivoa siitä, että olisi ehkä tulossa 5 vaihteen malli. Ja se olisi ihan uskomaton, jos semmonen tulee. Koska semmosen vaihteista mä haluan ihan joka ikiseen mun sähköpyörään. Joissa on keskiömoottori siis. Niin, ja mä oon nyt hehkuttanut tosta automaattivaihteistosta ja silleen, niin mähän unohdin kokonaan, että tämähän on siis hihnavetonen. Ja hihnavedossa on ehdottomasti niitä omia etujansa. Eli esimerkiksi ei tarvitse rasvata ollenkaan niitä ketjuja, hihnan katkeamista ei tarvitse juurikaan pelätä. Koska tää sähköpyörä on siis suunniteltu kuitenkin pääsääntöisesti asfaltille, niin mulla ei ole mitään huolta siitä, etteikö toi hihna olisi hyvin pitkäikäinen. Mä veikkaan, että siinä vaiheessa kun toi hihna alkaa menee, niin musta tuntuu, että siinä vaiheessa pyörässä voi olla jo ihan muutenkin ihan perusteellisen huollon paikka.
joten se on ihan hyvä ajoittaa siinä sitten samaan aikaan. Tässähän nyt ei siis oo etu- eikä taka-iskunvaimenninta. Eli tää on ihan puhtaasti nyt tämmöiseen tiekäyttöön ja ei ole nimenomaan niin hirveämmin maastoon tarkoitettu. Näkyy myös täältä rengaskuviosta, se on tommonen aika sileä kuvio, mut herran jestas tää sähköpyörä rullaa ihan mielettömän hyvin tossa asfaltilla. Niin musta tuntuu, että tässä voisi ehkä olla semmonen sähköpyörä, mikä on paras mahdollinen työmatka sähköpyörä, jos sulla on pitkiä asfalttisiirtymiä, esimerkiksi vaikka pääkaupunkiseudulla siellä on hyviä pyöräteitä ja varmaan Oulunkin seutu. Näinkin loivasta alamäestä niin 40 mittarissa. Ja se on tässä siistiä, eli periaatteessa, koska tää on Bafangin M200 moottori, niin tän saa viritettyä, eli tonne voisi asentaa speedboxin, mikä tarkoittaisi sitä, että mä voisin teoriassa pystyä pyöräilemään jopa tämmöisiä nopeuksia. 40 kilometriä tunnissa. Ja se, että mä pystyn jopa melkein ylläpitääkin 40 kilometriä tunnissa omilla voimilla, kertoo mulle siitä, että tää ei vie paljon mitään sähköä siinäkään. Te kaikki valitettavasti ette pääse nauttimaan tästä sähköpyörästä. Nimittäin tää on vähän lyhyemmille suunnattu. Mä sanoisin, että ehdottomasti yläraja musta tuntuu, että tälle pyörälle on 185 senttimetriä. Ja siitä ylöspäin, niin valitettavasti tää runkokoko vaan on ehkä liian pieni sulle. Ideaali pituushan musta tuntuu, että tälle sähköpyörälle on siinä 170 ja 180 senttimetrin välillä. Peruspeksei. Meillä on täällä Tektron hydrauliset levyjarrut. Ne puree silleen hyvin. Mulla on ollut Tektron jarruja monissa muissakin sähköpyörissä. Mä oon aina tykännyt niistä. Niihin löytyy helposti jarrupaloja ja muitakin varaosia, jos niitä sitten tarvii. Ne on helppo yleensä aina ilmatakin. Täydelliset lokasuojat, jotka siis ihan oikeesti ei päästä rapaa lentämään sun päälle ollenkaan. Sitten täällä on hyvä, erittäin vankka tarakka. Maksimipaino, mitä siihen saa päälle laittaa, niin on 25 kiloa. Dropper posti, eli siis tämmönen istuin, mikä voi laskea alaspäin. Eli jos sulla esimerkiksi tulee jyrkkä nousu, niin sit sä voit laskea tai nostaa tätä, riippuen vähän, että miten sä itse haluut sitä, tai sit jos sä nouset pyörän selästä pois, niin sit se voi olla helpompi nousta sit seuraavalla kerralla takas siihen pyörän päälle. Täällä on ihan mielettömän iso akku, eli täällä on 691 wattituntia periaatteessa jopa yli 200 kilometriin, koska tää on niin energiatehokas. Tän sähköpyörä vähän niinku melkein huijas mut pyöräilemään 50 kilometriä heti ekalla ajolla. Mä haluaisin vähän nähdä, että millainen toiminta se tässä oikein on. Niin mullahan tuli pyöräiltyä heti ekalla ajolla yli 50 kilometriä ja vaan 30% meni akusta. 50 kilometriä pel 30% akkua. Suhteellisen hyvällä avustuksella. Mä venin siinä alussa ekomoodilla ja sen jälkeen sitten tuolla boostilla, eli yli puolet matkasta reilusti tuli vedettyä kyllä boostilla pikkuhiljaa. Nostelin siinä alussa ekosta touriin, sitten sporttiin, Sport Plussaan ja päädyin sitten boostiin ja muistin, että niin, vaikka tää silti mua kannustaa urheilemaan enemmän, mitä mä oon todellakaan tottunut, niin silti tykkään siitä, että aina kun tulee yhtään jyrkempi ylämäki, niin silloin se sähköavustuksen voima tukemassa sitä ja samalla sitten ennaltaehkäisten hikeä, mikä on aina kiva asia. Se, että sä pääset menee tämmösiä vauhteja eteenpäin ja niin pitkään vielä. Tää on niin energiatehokas, että jopa tämmöisellä boost-moodilla niin mä voin ihan oikeesti saada yli 100 kilometriä toimintasädettä. Ja se on 4 tuntia ajoa jatkuvaa ajoa. 4 tuntia pyörän päällä on aika pitkä aika olla. Niin, ja se on vielä boost-moodilla. Jos sä haluat niin alkaa siinä säästelemään, niin sä pääset oikeesti yli sinne 200 kilometriä. Mä uskoisin, että varmaan just se 250 kilometriä on oikeesti ihan realistinen. Mikä tuntuu tosi hullulta sanoa. Miettii, että yleensä tarvis paljon isompaa akkukapasiteettia, mutta tää rullaa niin nätisti kyllä. Mulle sähköpyörä on pitkälti sitä, että mä pääsen nauttimaan siitä itse matkan taitosta. Ja ehkä vähän niinku unohtamaan semmoset perusarjen askareet ja vaan keskittyä siihen, että mitä edessäpäin näkyy ja ihan zone out kokonaan.
tää sähköpyörä tarjoaa sitä ihan uudella tavalla, mitä aikaisemmin mikään sähköpyörä mä voisin lähteä väittää, että ei oo tuottanut tämmöistä fiilistä aikaisemmin. Ja oikeesti, mä oon kuitenkin ajanut niin monella sähköpyörällä. Varmaan reilusti yli 100 sähköpyörällä. Annan esimerkin siitä. Mä en tykkää pyöräilystä niin kuin fyysisenä lajina niinkään. Ja se rasituspuoli on aika lailla se, että sen takia mä oon päätynytkin näihin sähköpyöriin, että mä oikeesti pääsen menemään niin kuin pidempiä matkoja, mahdollisesti myös vauhdikkaammin. Ehdottomasti vauhdikkaammin, mitä mä luomupyörällä ainakin pystyisin vetämään. Jos te nyt tässä katsotte tonne ruutuun, niin te näette, että mä menen 26 kilometriä tunnissa. Täysin tasainen tie, ei ole loiva alamäki, vaan tasainen tie. Ja mä vien 0 wattia tuolta sähköltä. Mä liikun koko ajan omilla voimillani, mikä on ihan oikeesti vähän hassu esimerkki, mutta oikeesti kun mä en normaalisti ikinä tee sitä, niin se, että tää oikeesti kannustaa mua niinku liikkumaan paljon enemmän, niin on nimenomaan se juttu, mitä mä rakastan sähköpyöristä. Se, että ne sähköpyörät toimii semmosena välineenä, että ihmiset uskaltaa, haluaa lähteä ulos liikkumaan, ne haluaa päästä kokemaan luontoa, näitä maisemia ja kaikkea muutakin, niin se, että tää pyörä onnistuu siinä niin mielettömän hyvin, että se pystyy jopa huijaamaan mut urheilemaan, on ihan käsittämätöntä. Ja sitten on unboxauksen vuoro. Pyörä oli suhteellisen kevyt, niin se nousi helposti tuolta paketista. Mukana tulee tarvikelaatikko, minkä sisällä on polkimet, istuimen alle sijoitettava takavalo, kilikello, työkalupussi, 3 nippusidettä, ohjekirja, 3 ampeerin laturi, joka on konsopuolesta aivan normaali. Ja sitten onkin paras osio, eli suojien ja nippusiteiden poistaminen. Käännä pyörä kyljelleen tai väärinpäin, jotta saat kuljetuksen aikana olleen akselin irti. Löysää renkaassa olevat mutterit ja asenna rengas paikoilleen. Kiristä akselin mutterit huolellisesti. Asenna jalka. Takalohkosuojan asennus oli hieman turhauttavaa, koska kierteessä oli vielä maalia, joka sitten teki kiristämisestä turhan vaikeaa. Irrota 4 ruuvia rungosta, joiden tilalle tarakka tulee. Katso huolellisesti, että ruuvit menevät oikealle kierteelle. Itselläni meni tässä ehkä turhankin pitkään. Löysää stemmin päällimmäinen ruuvi, jotta saat sen suoristettua. Kiristä stemmin päällä oleva ruuvi ja 2 horisontaalista ruuvia. Irrota 4 ruuvia, jotta saat ohjaustangon paikoilleen. Tässä vaiheessa voit jo katsoa tangolle sopivaa asentoa. Kiristä 4 ruuvia takaisin tähtimäisessä järjestyksessä, jotta tanko kiristyy tasaisesti. Etulokasuojan asennusta varten mä irrotin ton eturenkaan, että mä sain sen lokasuojan mahdollisimman eteen. Mä en tiedä, onko se niinku välttämättä pakollista, mutta mä joka tapauksessa tein silleen, you do you. Asenna polkimet, sitten enää kilikellon asennus. Ja viimeiseksi penkin alle takavalon asennus. Jos sä kiinnostuit tästä pyörästä, niin suuntaa tonne Buy Best Gearin sivuille videon kuvauksessa olevan linkin kautta ja käytä koodia BBG-Bossmanaatti ja saat vielä ekstra 3% alennusta tilauksesta. Sä tuet samalla tätä kanavaa ja se mahdollistaa, että mä voin tehdä lisää näitä sähköpyörävideoita teille.